Ja sitten aloitetaan vapun vietto. Nyt ei vitu tällainenkään ollenkaan tällainen volio, kun vappu. Silloin saakin tällainen olla. Ei vappu sellainen voi vituttaa. Toivottavasti ei saatana kuvahu yli. Sitten kyllä aika rankasti alkaa vituttaa. Minkälainen korkki? No en näe. Jos mä oikein arvaan, niin kuvahu. Saatana! Vittu! Onneksi ne ei paljon saatana tullut. Saatana! Ei hyvää päivää. Joo, toivottavasti ei vittu taas kuohu. Mitä vittu Topi katot? Mahtaako olla vittu hyvää vai helvetti huonoa Topi? On tietoa. Ei oo, ei mulla. Nyt Topi hai. Saatana kun vittu. Joo, nyt oli tällä kertaa. Joo. Mahtaako olla vittu hyvää kuohuviini vai vittu pahaa? No se nähdään heti ihan pian. Tavataan se vittu tää Topi. Ja toivotaan vittu Topi ei kuohu. Joudutaan alkaa siivoamaan. Vai miten Topi? Se on ihan vitullista tämä vittu kuohu. Saatana! Vaihdetaan saatana silti. Hyvää kuohuviiniä kyllä.